No niin, nyt puhutaan itsensä ilmaisemisesta ja persoonallisuudesta. Eli mielipiteet on yksi osa persoonallisuutta. Ja mielipidekirjoituksista olen jo aikaisemminkin puhunut, mutta nyt eilen meni tuonne Turun Sanomiin mielipidekirjoitus. Se aina piristää, että iso lehteminen oma mielipide. Ja, mä ensin luen tämän mielipidekirjoituksen, mikä meni läpi, ja sitten kerron lisää. Eli näinkin pirteä alku, kun Nokia pitäisi kansallistaa. Nokian merkitys kansakunnallemme on iso ja se on nyt heikon johdon alaisena ja näin ollen vaarantaa koko Suomen kilpailukyvyn. Jotta kansallinen intressi toteutuisi ja myös työpaikat sekä ennen kaikkea tietotaitomme pysyisi kansallisissa käsissä, Nokian pitäisi pysyä suomalaisessa omistuksessa. Siksi ehdotankin, että valtion takauksella tehtäisiin lunastustarjous Nokiasta. Yhtiö on nyt ihan liian halpaa pörssissä ja on vain ajan kysymys, kun joku Nokia isompi teknologia jätti nielaiseeseen. Eli kaikki varmaan ymmärtää, että se on herttäisen yhdentekevää, kansallistetaanko Nokia vai ei. Ei mulla ole mitään intressiä Nokiaa. Mulla on kyllä iso osakesalkku ja ostakaa Sanomaa. Se on mun lemppujousake, Comtel on toinen. Mutta näkemysten pitää olla vahvat ja herättää tunnetiloja. Ja pelimieskentässä me ollaan jo opittu se, että on parempi tehdä negatiivinenkin reaktio, kun et saa aikaa reaktiota ollenkaan. Jos et saa aikaa reaktiota ollenkaan, sä oot vaan kynnysmattoja nössö. Mutta pahat pojatkin saa pesää. Että näkemysten pitää olla tunteisiin vetoavia, provokatiivisia. Sen pitää herättää keskustelua. Se on ihan sama kansallisesta kuin Nokia. Ei Suomessa kellään taholla ole resursseja vetää Nokia pörssistä pois. Että se siitä. Mutta toi oli tollanen kiva. Ja just toi, että otsikko oli, että Nokia pitäisi kansallista, niin tuohon noin lehdet tarttuu. Lehdet haluaa kohua, lehdet haluaa provokatiivisia lauseita. Ja siinä ajassa me eletään. Ja toi kyllä piristi itseään ja se on aina kiva saanut mielipidekirjoituksia yllä, mutta tärkeintähän oli kyllä, että kun mä näin mielipidekirjoituksia teet, että mun nimi nousee esiin ja mun projektit nousee esiin. Ja, ja kun nämä omat kanavat ei vielä kerää isoja massoja, esimerkiksi te, jotka katsotte tätä, niin ei näitä kuin muutama ihminen tai muutama kymmenen ihmistä. Parhaimmillaan päässyt muutamaa sataa, ilonpilaajan aikana päätäisin päässä yhteensä muutaman vuoden ajan 2000. Että volyymit on pienet, mutta tässä kehitytään koko ajan, riskejä otetaan enemmän. Ja no, kameran kanssa on vielä työskentelemistä, mutta koko ajan mä uskallan tulla kameran ja tuoda persoonallisuutta esiin. Ja jokaisen ihmisen pitäisi oppia tuomaan omaa persoonallisuutta esiin avoimemmin. Me eletään kumminkin nyt sosiaalisen medioiden aikana ja ihmiset haluaa koko ajan löytää toisensa netissä, Facebookista, YouTubesta, MySpacesta sun muuta. Et koko ajan valtamedian merkitys vähenee ihmisten halussa saada tietoa. Ihmiset on halukkaampi ottaa tietoa netistä ja Facebookista kuin esimerkiksi Iltalehdestä. Ja siinä meni mielipidekirjoitus läpi. Se oli hauska, tällainen piristävä. Kuvauspaikat on hyviä, riskinottokyky on kiva. Leikkaamisen kanssa vielä vähän pissaa, mutta kyllä tämä tästä. Ja kuten näkyy, niin tämä teknologia ei ole ihan vielä otteessa, mutta kyllä tämä lähtee, että Ilta on vielä nuori.